Yes, eli mun nimi on Jussi Havu, mä tuun Glue Collaboration-nimisestä firmasta. Ja aihe, niin kuin tuossa todettiin, on tekoälyn hyödyntäminen etätapaamisissa. Ja tämä mun presentaatio jakautuu kahteen osioon. Mä ensin kerron vähän, mitä me ollaan Gluella viimeisen 5 vuoden aikana tehty, rakennettu tällaista parempaa, läsnä olevampaa etätapaamista mahdollistava alusta ja palvelu. Ja sitten sen jälkeen katsotaan vähän, että miten me hyödynnetään tekoälyä tämän paremman läsnäolon aikaansaamisessa. Mun oma tausta on kaupallinen, en ole tutkija tekoälyn puolella, mutta viimeisen 5 vuoden aikana on ollut tekemisissä useammassakin eri yrityksessä tekoälyn kaupallistamisen puolella. Olin 2015 alkaen Microsoftilla tuolla Redmondissa liiketoiminnan kehityksessä heidän tutkimus- ja tekoälyyksikön puolella, ja hyvin tuttuja oli nuo Pekan äsken tuossa näyttämät terveydenhuollon ja lääketieteen esimerkit, miten koneoppimista hyödynnetään lääketieteellisen kuvien analysointiin. Sen tyyppisien teknologioiden parissa tein muutaman vuoden töitä Microsoftilla. Sitten tässä on ollut keskustelua useampaakin otteeseen jo tuosta itse ajavista autoista. Vuonna 2016-2017 siirryin AI-Motive-nimiseen itse ajavan autosoftan unkarilaisen firman kaupalliseksi johtajaksi, ja siellä muutaman vuoden vietin sitten tekoälyn ja itse ajavien autojen parissa, ja siitä varmaan hyviä näkemyksiä tuohon keskusteluun myös. Nyt sitten viimeiset 2 vuotta on ollut Glue Collaboration-nimisen firman toimitusjohtajana, ja tässä tämä meidän tuote ei varsinaisesti vaikka keskeisesti tekoälyyn pohjautuva, mutta tässä sitä hyödynnetään. Mutta ongelma, mitä me ratkaistaan, on hyvinkin ajankohtainen tähän nykymaailmantilanteeseen. Eli toki me ei 5 vuotta sitten tiedetty, että tällaista pandemiaa tulee, mikä tulee vaikeuttaa kasvokkain tapahtuvien tapaamisten järjestämistä, mutta silloin jo 5 vuotta sitten nähtiin selkeästi, että yrityksillä on merkittävä määrä businessmatkustamista, niistä tulee valtavan suuret kulut, yli $1,000 miljardia oli ennen pandemiaa liikematkustamiseen käytetty rahan määrä maailmassa, ja sitä kautta niin paremman etäläsnäolon alustoilla oli mahdollisuudet tuoda merkittäviä säästöjä yrityksille. Vastaavasti taas myös se kestävän kehityksen näkökulma, että ne hiilijalanjäljet, mitä siitä matkustamisesta tulee, on myös merkittäviä, ja se sustainability oli meidän yksi keskeisistä kulmista tämän tuotteen markkinoille tuonnissa ennen tätä pandemiaa, ja sen lisäksi tietysti se aika, mitä työntekijät käyttää siihen liikematkustamiseen ja miten paljon siitä koituu kuormitusta heille työntekijöinä ja tehokkuushaasteita, niin se oli 3. Mutta nyt ollaan uudessa maailmassa, ja tässä maailmassa edelleen yhteistyön merkitys mikä tahansa liiketoiminnan tai tekemisen onnistumisessa on keskeistä, ja me on opittu tekemään paljon asioita ihmisten kesken kasvokkain, ja se on nähty monesti niin kuin keskeisimpänä ja parhaana tapana saada laadukasta yhteistyöstä aikaan. Mutta nykyisin sit se ei ole taas mahdollista, ja me käytetään näitä Zoomin kaltaisia 2D-työkaluja, jolloin me pyritään saamaan samanlainen tuntuma, mutta jos nyt tässä katson, että minkälainen läsnäolon fiilis mulla on 117 ihmisen edessä tai tällä hetkellä 114, niin mulla ei oikeastaan minkäännäköistä kosketuspintaa kehenkään teistä, eikä myöskään vastaavasti sitten oikein sellaisia työkalujakaan, millä me voitaisiin tässä yhteistyötä tehdä. Toki me voidaan jakaa ruutua ja ruudulta tavaraa ja ääni tulee, mutta ääni tulee monotonisena yhdestä suunnasta, ja niin todellinen yhteistyömahdollisuudet tällaisilla alustoilla on hyvin rajalliset. Totta kai ne
tietyn tyyppisiin käyttötapauksiin, niin kuin tällaiset presentaatiot, jossa yksi puhuu ja muut kuuntelee, mutta se laadukas yhteistyö ja bisneksen tekeminen vaatii paljon muunkin tyyppistä yhteistyötä. Ja on jännä nähdä, että miten eri firmat tulee pärjäämään. Nyt tässä on hieman reilu 6 kuukautta tätä pandemia-aikaa, ja varmasti tämmöiset päivittäiset operaatiot on pystytty pyörittämään varsin hyvinkin tässä nykyisessä tilanteessa, mutta sitten pidemmällä aikavälillä tullaan näkemään, että miten esimerkiksi innovaatiotoiminta ja muut tällaiset paljon enemmän niin läsnäoloa vaativat ja yhteistyötä vaativat toimenpiteet, niin miten niiden kanssa käy. Ja miten me tätä ongelmaa on lähdetty ratkaisemaan, niin verrattuna noihin perinteisiin työkaluihin, niin me on pyritty luomaan ympäristö, jossa se läsnäolon tunne on samanlainen kuin kasvokkain tapaamisessa kohtaamisessa. Eli osanottajat on tilassa, 3D-tilassa, ja heitä edustaa tällaiset avatarit, jotka sitten pystyy toistamaan sen henkilön läsnäoloa niiden sensoreiden avulla, mitä sillä käyttäjällä on. Meidän alustaa voi käyttää ihan normaali tietokoneelta myös, jolloin sitä ohjataan sitä avataria samalla lailla kuin minkälaisessa tietokonepelissä tahansa näppäimistö ja hiiren avulla. Se ei toki luo samantyyppistä läsnäolon tunnetta kuin mikä kasvokkain tapahtuvassa kohtaamisessa on. Ja kun me on katsottu noita teknologioita ja eri vaihtoehtoja, itse asiassa Pekalla tuossa hänen esityksessään olikin tuon Gartnerin Hype Curve, niin me valittiin tässä kohtaa virtuaalitodellisuus ja VR-lasit meidän keskeisimmäksi ympäristöksi sen takia, että se immersion taso, eli se miltä susta tuntuu, että sä oot itse asiassa siellä virtuaalisessa tilassa, niin se on kaikista suurin, jos esimerkiksi vertaa vaikka lisätyn todellisuuden augmented reality-laseihin, jotka niin kuin siinä Hype Curvissäkin näkyy, niin oli vielä paljon kauempana todellisia kaupallisia sovelluksia. Ja sitten sen lisäksi virtuaalitodellisuuslasit alkaa olla jo teknologian puolesta massamarkkinakelpoisia. Mulla on tässä Oculusen uusimmat standalone-lasit, ja ne on toinen generaatio heidän ensimmäisestä laitteesta, joka ei tarvitse ulkopuolista tietokonetta tuon kokemuksen pyörittämiseen. Ja se taas mahdollistaa meille niin kuin rajumman skaalaamisen tälle palvelulle, kun tuollaiset lasit pystyy käymään hakemassa gigantista 350 € hintaa, ja siihen kuuluu vielä arvonlisävero. Eli puhutaan todellakin niin kuin teknologiasta, joka on selkeästi älypuhelimen hintaluokassa, joita tietysti kaikilla tietotyöläisillä firman puolesta löytyy. Eli se niin kuin harddisk-investointi, laiteinvestointi on saatu sellaiselle kustannustasolle, että tämän tyyppinen palvelu voidaan tuoda jokaisen yrityksen ulottuville. Sen lisäksi noiden lasien teknologia on kehittynyt reipasta vauhtia viimeisen parin vuoden aikana sekä sen resoluution tarkkuuden osalta kuin sitten sen mobiiliprosessorien osalta, josta Risto tuossa omassa mainitsikin, ja ollaan nykyisin sillä tasolla, että tuo kokemus on sekä miellyttävä visuaalisesti, että pystyy prosessorimielessä toistamaan reaaliaikaista monen käyttäjän kokemusta. Ja kohta näytän tuossa vähän, miltä tuo meidän kokemus näyttää, mutta käyn lyhyesti tuossa vielä läpi, mitä muita aspekteja me on otettu huomioon. Eli tietysti tässä paremman yhteistyön alustassa pitää olla myös samantyyppiset työkalut saatavilla kuin mitä ihmisillä reaalimaailman neuvotteluhuoneissa on. Ja tietysti digitaalinen maailma mahdollistaa myös paljon tehokkaamman työnteon ja tehokkaammat työkalut. Ja siinä työkalupuolella varmasti tekoälypohjaisilla ratkaisuilla on tulevaisuudessa paljonkin sovellutuksia. Me
seuraavassa versiossa tuodaan speech-to-text-toiminnallisuutta, joka virtuaalitodellisuudessa on hyvä lisä siihen, että kun reaalimaailmassa kymmensormijärjestelmällä tuo tekstin tuottaminen näppäimistöllä on aika tehokasta, niin virtuaalimaailmassa vastaava 10 sormea ei oikein ole mahdollista käyttää, niin silloin puheen tunnistuksen kautta tuo tekstin tuottaminen siellä on järkevä tapa tehokkaasti tehdä töitä. Mutta tänään mä keskityn pääasiassa tuohon läsnäoloon ja miten siinä tekoälyä hyödynnetään. Sen lisäksi, että tämä alusta on kiinnostava erityyppisiin käyttötapauksiin, niin se on tietysti räätälöitävissä erilaisiin sisältöihin. Siitä voitte käydä katsomassa esimerkkejä vaikka meidän web-sivuilta. Laitan tuossa lopussa sinne osoitteen. Ja sitten kun on puhe bisneksille suunnatusta alustasta, niin tietoturva ja skaalautuvuus ja se kaikki dataan ja yksityisyyteen ja käyttäjien hallintaan liittyvät asiat on keskeisiä olla hyvällä mallilla, ja meillä on siinä keskitytty alusta alkaen ja rakennettu se niin, että se pystyy täyttämään kaikista vaativampienkin bisnesasiakkaiden tarpeet. Hyvä. Kurkataan sitten vähän miltä toi Glue näyttää. Pyörätän tästä videon. Toivottavasti myös ääni kuuluu. Introducing the next generation of Glue, a virtual extension of your workplace where dispersed, high-performance teams come together to learn, share, plan, and create. In Glue, you enter three-dimensional, customizable virtual spaces, equipped with a variety of co-creation tools. Interact with teammates as if you were face-to-face in the same physical space, or work asymmetrically whenever it suits you. Everything's optimized for effective remote collaboration, enabling you to overcome the limitations of video conferencing and realize your team's true potential. With the latest release of Glue comes a new user interface, as well as a host of new features and enhancements, all adding up to the most complete environment for virtual collaboration. Get in touch today and start your free trial. No niin, siinä oli pientä esimakua, ja tosiaan jos aihepiiri kiinnostaa, niin voi olla yhteydessä glue.work. Sieltä voidaan varata demoja. Mutta katsotaan sitten vähän tätä human presence-elementtiä, eli läsnäoloa ja miten se luodaan. Tuossa chatissa olikin vähän kysymyksiä, mitä ongelmia AI:lla voidaan ratkaista ja ei voida, ja Risto toikin siellä esille, että ihmisten kohtaaminen on ehkä sellainen asia, jota AI ei voi yksistään ratkaista. Ja tuossa sitten taas Pekan esityksessä oli toi Sofia-robotti viimeisenä, ja siitä onkin hyvä aasinsilta tähän ainoaan tieteelliseen kuvaan, mitä näytän tässä esityksessä. Tämä Masahiro Morin 1970 teorisoima kuvaaja, vähän muokattuna siitä. Hän oli robottitutkija ja tai tuli keksineeksi tällaisen teorian siitä, että miten me koetaan erilaiset läsnäolotilanteet ja mikä siihen vaikuttaa, miten erityyppisiä liikkuvia tai paikallaan olevia hahmoja me tulkitaan. Ja tuossa Sofia-video katsellessa tuli selkeästi ainakin mulle tämmöinen uncanny valley, joka on tämä termi, jonka Mori lanseerasi olo, eli että ollaan tekemisissä jonkun kanssa, joka ei aivan täsmälleen tunnu todelliselta, aidolta tai ihmisen kaltaiselta.
Ja tämä on nyt se keskeisin haaste, mitä me tässä läsnäolon puolella pyritään ratkaisemaan, eli mikä muotokieli, jonka nykyinen teknologia, prosessointikyvykkyys, grafiikka, fideliteetti mahdollistaa, että me pystytään luomaan mahdollisimman luonnollisen tuntunen hahmo, jonka kanssa kanssakäyminen ei tunnu vaivaantuneelta sen takia, että siinä on jotain väärin. Ja se on hyvin tarkka tällainen ihmisten oma tunne siitä, että vastaako toi nyt oikeasti sellaista, minkä mä pystyn hyväksymään. Risto itse asiassa mainitsi tästä vähän eri kontekstissa, kun puhui ennen puheenvuoroa tehtaan savupiipuista ja miten mustana ne ei oikeasti näytä siltä, että ihmiset uskoo niitä savupiipuiksi, vaan niitä piti vähän punertaa. Ja siinä on kysymys tästä samasta asiasta. Meidän noin äskeisellä videolla nähdyt avatarit on hyvin tällaisia styled cartoon character. Mä itse kuvaan niitä enemmän niin kuin South Park-tyylisiksi hahmoiksi. Ja ne on luotu hyvin tietäen, ymmärtäen tämä ongelma. Ja itse asiassa niiden kanssa me ollaan tässä nyt pari vuotta pilotoitu tätä meidän platformia ton tyyppisillä avatarilla, ja se palaute siitä läsnäolon tunteesta on niin kuin todella voimakas. Mutta tietysti me ei voida yhtiönä tyytyä pelkästään siihen, että me ollaan tuossa käyrän korkeassa kohdassa, mutta ei täysin niin kuin ihmisen kaltaisuudessa, vaan totta kai me pyritään tuomaan siihen paljon enemmän ihmisen kaltaisuutta ja kustomoitavuutta. Ja tässä itse asiassa nyt ihan lähiviikkoina ollaan lanseeraamassa meidän uudet avatarit, ja te pääsette tässä nyt hieman saamaan esimakkua siitä, että miltä ne näyttää ja mihin suuntaan ollaan menossa. Tässä kuitenkin nyt vielä sitten tuossa äskeisessä videossa ei ollut varsinaisesti semmoisesta palaveritilanteesta kuvaa, mutta tässä tulee lyhyt video, jossa 4 henkilöä keskustelee tai on aloittamassa palaveria. He on vähän eri puolilla maailmaa, ja tämä on todellisesta palaverista kuvattu ote, mitä siellä tapahtuu, niin päästään vähän konkreettisemmin tietämään, että miltä se voisi tuntua tai näyttää, kun ollaan Glue-palaverissa. So, everybody's here, right? Jukka, you're in Spain. How is it there? 26 degrees, sunny, beach is near, so pretty nice. Not bad. So how about you in Florida? Yeah, it has been really busy, but really nice. How's the build going? Yeah, everything is ready in the venue, but we are waiting to start here. Yeah. Yeah. Sounds good. Great. So now that everybody's here, so let's proceed. Follow me, please. Yes, eli tässä esimerkki, miltä kollaboraatio Gluessa voi näyttää. Se, millä me luodaan sitä läsnäolon tunnetta noin nykyisen avatarien kanssa, on se, että tietysti suu liikkuu sen mukaan, kun joku puhuu, mutta se, mikä on ehkä voimakkain tapa, joka eroaa tästä Zoom-tyyppisestä kollaboraatiosta, on se, että tuolla tilassa ääni on spatiaalinen, eli sillä on myös suunta. Eli kun Ville tuossa puhuu Jukalle, Jukka kuulee Villen äänen siitä suunnasta, missä Villen avatar on, ja silloin keskustelun seuraaminen on huomattavasti paljon helpompaa. Sen lisäksi meillä on algoritmi, joka on ohjelmoitu noille avatarin silmille niin, että he on kiinnostuneita kaikista niistä henkilöistä, jotka puhuu, eli silmät seuraa puhujaa, ja tällöin välittyy niistä avatareista sellainen olo sille joka puhuu, että siinä on keskusteluyhteys ja miellyttävä keskusteluyhteys. Mutta tämä oli nyt se taso, missä oltiin jo viime vuoden marraskuussa. Nyt katsotaan sitten vähän, että miten tätä läsnäolon tunnetta voisi entisestään parantaa. Niin, ja sivuhuomautuksena, että tosiaan
klipin sisältöön viitaten, niin vaikka kuinka pystytään tuomaan läsnäolon tunne, niin suomalaisten small talkia me ei kyllä pystytä parantamaan. Yes, AI mahdollistaa tai jo monessa paikassa käytössä erityyppisiä osa-alueita parantaa tässä avatar-kentässä ja sen niin kuin tuomisessa enemmän ihmisen kaltaiseksi. Kännyköistä löytyy paljon sellaisia sovelluksia, joista digitaalisesta kuvasta saa kustomoitua itsensä näköisen avatarin. Se on yksi mahdollisuus, mitä voi käyttää. Me itse asiassa uudessa ollaan kuitenkin haluttu antaa käyttäjille valinta, koska me tuodaan siihen myös vähän enemmän vaatteita, jolloin käyttäjä saa sitten vaihdella myös sitä stylia, miltä he näyttää, mutta kustomoitavuus tapahtuu sitten semmoisen konfiguraattorin avulla. Facial animation on kiinnostava, eli tuossa meidän äänisynkkaus on itse asiassa aika yksinkertainen, mutta siihen löytyy hyvää teknologiaa markkinoilta. Me on siinä partneroiduttu yhden iso-britannialaisen firman kanssa, joka pystyy äänenpainosta ja puheen tunnistamisesta myös aistimaan. He on käyttänyt tekoälyä opettaakseen, että minkälaisia tunnetiloja ja ilmeitä eri äänenpainot heijastelee, ja se on itse asiassa se teknologia, mitä me tulevissa avatarissamme sovelletaan. Sen lisäksi nuo meidän avatarit on tuollaisia ylävartalotorsoja tällä hetkellä, koska noiden sensoripisteiden eli ton headsetin ja asentojen ja sitten näiden käsikontrollerien avulla on aika vaikea mallintaa luontevan näköistä jalkojen liikehdintää, mutta siihenkin on tietyn tyyppistä softaa olemassa, ja viime aikoina itse asiassa tullut tällainen Learned Motion Matching tutkimus, joka mahdollistaa myös reaaliaikaisen alavartalon mallintamisen, ja se on myös aihepiiri, jota me tulevaisuudessa tullaan tuomaan osaksi tätä meidän kokonaisuutta. Mutta katsotaan sitten, miltä näyttää meidän tulevat avatarit. Tämä on siis maailman ensiesitys. Sanna kertoo teille vähän kalajuttuja. Se oli vuonna 1996, kun me oltiin just valmistuttu Puolan Artenomeiksi tuolta Mynämäen käsi- ja taideteollisuusoppilaitoksesta, ja sitten meillä oli tämmöinen viimeinen mökki viikonloppu sit luokkakavereiden kanssa, ja siellä oltiin sit päivällä purjehtimassa, ja sitten ilmeisesti meillä oli niinku, muistaakseni katiska siellä laitettuna. Yes, siinä ei ihan tullut kerrottua, että mitä katiskasta löytyi, mutta siinä näitte kahdessa kuvassa sen, miltä Sanna todellisuudessa teki ja miten se heijastuu tuohon meidän uuteen avatariin ja miten se puhe kääntyy myös niin kuin tarkemmiksi kasvonilmeiksi, mitä meillä noissa aikaisemmissa avatareissa on, ja sitä kautta myös sitten toi uusi avatar look, joka on lähempänä ihmisen näköä, mutta edelleen on pyritty tekemään sellaisia valintoja, jotka ei loisi tällaista uncanny outolaakso-tunnetta siitä, että se interaktio toisen kanssa vaikuttaisi, tai että se vaikuttaisi siihen jollain lailla negatiivisesti, ja mielestäni me ollaan tuossa aika hyvin onnistuttu. Katsotaan sitten vielä tätä meidän tulevaisuuden tutkimusta. Tämä on itse asiassa jo hieman vanha video, mutta pyöräytän sen silti. Tässä näkyy tämän koko vartaloavatarin mallintamista. Tässä eletään aikakautta, jolloin vielä oltiin johdolla kiinni tietokoneessa näillä virtuaalilaseilla. Tässä vielä selkeästi näkee tähän mallinnukseen ei ole käytetty mitään tekoälypohjaista ratkaisua vielä. Sitten huomaa, että liike ei täysin näytä normaalilta, mutta jo
käytännössä sen verran, että mä luulen, että mä menen kohti loppua. Nyt vielä tästä meidän platformista, eli tuossa aikaisemmin sanoin, 2 vuotta ollaan oltu jo pilottivaiheessa, yli 600 eri firmaa on testannut meidän systeemiä, tässä muutamia aikaisen vaiheen asiakkaita, ja Ristokin sieltä löytyy tuosta Sovellon kontekstista. Heidän kanssa tehtiin yksi ensimmäisiä virtuaalitodellisuuskoulutuksia Glue-alustaa hyödyntäen, ja se aihepiiri on myös tässä koronatilanteessa kasvavan kysynnän kohteena.